Kelajakoston verikausi 1, jakso 5a. Voi hevon helvetti. Temu FBI-agent, peekvittu, Onko viimeisiä sanoja saatana? Niin vitun tykkellä hädistä jäki i helvettiä. Ju lod sina von mutta maiden tati suarita te tava lopuin kieti kai distavo. Mis? Pudota ase heti paikalla. Vitun aasi, sinulla ei ole enää yhtään panoksia jäljellä, niin onko viimeisiä sanoja saatana? Oli mulla sittenkin vielä yksi hähä. Jumalauta siinä, sen nyt ois Kelan amuleti. Vitu jarska mi tedien sa. Sovitaanko, että minä käytän sitä ensin ja annan sen sinulle viikon päästä käyttöön? Koska sate final kilkaman nyan sovaton nain. Follow for more livestock tips. Brozach AHH ilme. Meidän täytyy päästä takaisin keskustaan, mulla on aivan jäätävä paskahätä. Hei vittu. Mulligan tully varman legendary drop a maiden tati lift at a junkin random kadissa himan satana. Pysähdy vittu. Mankää tuin tiurpuu. Ei tasta tuli heaven vitua kavelan himan vitu. Ok, jos seuraava äijä ei pysähdy, niin sit mennään, mut venaany vittu. Ipäkää kitin vitun John. Mitä vittua, Kale? End of Season 1. Jatkuu seuraavassa jaksossa.